Tervetuloa minunkin puolesta tähän kevätpäivään ja mulle arpa lankesi kertoa palkka-avoimuusdirektiivistä ja tämä sikäli on uusi asia. Meillähän lainsäädäntö ei ole vielä valmis, että paljon on vielä hämärän peitossa, mutta pääpiirteissään lähdetään käymään asiaa läpi ja katsotaan, että mitä tämä palkka-avoimuusdirektiivi sitten käytännössä siellä teidän arjessa tarkoittaa, mitä vaatimuksia tulee. No, lyhyt esittely. Koulutukselta olen kauppatieteen maisteri ja sitten mulla on Taloushallintoliiton KLT-tutkinto. Ikä on karttunut ja sen myötä tietysti työkokemusta, eli 25 vuotta alalla olen ollut ja 12 vuotta pankkimaailmassa ja siitä semmoiseen 10 vuotta pankinjohtajan tehtävässä ja olen istunut siellä yritysrahoittajan pöydän takana, eli tekemässä niitä päätöksiä yritysrahoituksesta ja tietysti nyt Markus viittasi siihen, että myös pankit näitä DD-raportteja pyytää. Ja tilitoimistoalalle on siirtynyt 2017 ja Mertajalla aloitin silloin keväänä 2020 palvelujohtajan tehtävässä ja siinä tehtävässä siis edelleen. No, palkka-avoimuuskriteeri. Mä tulen tänään puhumaan palkka-avoimuusdirektiivin vaikutuksista ja vaatimuksista yrityksille. Mitä se käytännössä siellä arjessa tarkoittaa ja mikä muuttuu palkka-avoimuusdirektiivin myötä. Meillä on voimassa olevaa lainsäädäntöä, tasa-arvolaki, työsopimuslainsäädäntö ja sitten on myös muuta lainsäädäntöä, joka tavallaan on jo siellä taustalla. Et voi ajatella, että nyt tämä palkka-avoimuusdirektiivi tuo siihen ikään kuin päälle lisää niitä vaatimuksia. No, mitä tämä palkka-avoimuusdirektiivi käytännössä sitten tarkoittaa? Euroopan parlamentti on hyväksynyt 2023 tämän palkka-avoimuusdirektiivin osana EU:n pyrkimyksiä vahvistaa sukupuolten välistä tasa-arvoa työelämässä. Eli sitä naisten palkkaa halutaan tuoda lähemmäs sitä miesten palkkaa ja periaatteessa nyt se pääpointti on se, että sukupuolten välistä eroa palkkauksessa ei saisi olla. Haasteen tämä ehkä tekee siinä, että tämä direktiivi tulee koskeen ihan kaiken kokoisia yrityksiä. Eli siellä on sekä julkisen että yksityisen puolen toimijat ja jos sulla on yksi työntekijä, niin myös silloin periaatteessa tätä direktiiviä sovelletaan. Ja tietysti näissä pienemmissä yrityksissä tämä voi olla ehkä pieni hankaluus, että miten sitten käytännössä tämän asian kanssa toimitaan. No, palkkausavoimuusdirektiivi pähkinänkuoressa, tämä palkkauksen läpinäkyvyys. Eli se direktiivin päätavoite on parantaa sukupuolten välistä palkkatasa-arvoa ja vähentää perusteettomia palkkaeroja. Ja jos puhutaan palkkauksen läpinäkyvyydestä, niin tällä tarkoitetaan sitä, että nyt kun meille tulee uusi työpaikka esimerkiksi avoimeksi, niin meillä täytyy olla tavallaan jo siinä rekrytointivaiheessa, joko siinä työilmoituksessa, työnhakuilmoituksessa kerrottu, että mikä on se palkkahaitari. Ja viimeistään siinä työhaastatteluvaiheessa se täytyy tavallaan kertoa. Täytyy olla tavallaan kerrottu ne kriteerit, että millä tavallaan, mitkä on ne vaatimukset siihen tiettyyn palkkatasoon. Ja näinhän tosi moni yritys tänä päivänä toimii, että jos me työhakemuksia katsotaan, niin ne useimmiten siellä on etukäteen kerrottu se palkkataso. No, sitten palkkojen läpinäkyvyys. Direktiivin tarkoitus on lisätä palkkauksen läpinäkyvyyttä ja auttaa työntekijöitä tunnistamaan mahdolliset epäoikeudenmukaiset erot.
Eli tavallaan se palkkojen läpinäkyvyys, no mitä se käytännössä tarkoittaa, mennään siihen vielä tarkemmin. Tavoitteena objektiiviset ja sukupuolineutraalit kriteerit, eli tavallaan niissä kriteereissä ei saa tavallaan olla sellaisia, että ruvetaan sanomaan, että täytyy muistaa tämä sukupuolineutraalisuus. Ja se, että ne kriteerit täytyy olla kaikkien tiedossa, että kaikki tietää, että mitkä on ne kriteerit siihen tiettyyn palkkatasoon. No sitten tietojen saantioikeus. Tämän direktiivin myötä työntekijöillä on oikeus saada tietoa palkoistaan, mutta tämä ei tarkoita nyt sitä, että jos Matti tulee kysyyn, että paljonko tuo Mikko saa palkkaa, niin tämä ei tarkoita sitä, eli sellaista oikeutta tämän direktiivin myötäkään ei tule. Eli työntekijällä on oikeus saada tietoa keskipalkkatasoista sukupuolittain jaoteltuna. Ja tämähän tietysti haastaa nyt niitä pienen pään yrityksiä, joissa henkilökuntaa on esimerkiksi nyt alle se 20, että miten käytännössä tämä toteutetaan. Ja sitten tämä raportointivelvollisuus koskee yli 100 hengen organisaatioita, eli pientä päätä ei koske tämä raportointivelvollisuus. No tuossa kerroinkin, että se ei tarkoita sitä, että yksittäinen työntekijä tai henkilöstön edustaja on oikeutettu saamaan jonkun tietyn työntekijän palkkatiedot. Eli yksittäisen työntekijän palkat on EU-tietosuoja-asetuksen alaisia henkilötietoja, niitä ei ole lupaa paljastaa. Eikä se myöskään tarkoita sitä, että kaikille työntekijöille tulee maksaa täsmälleen sama palkka. Eli vaikka olisi sama työtehtävä, niin siellä voi olla kuitenkin variaatioita. Mutta työnantajan on annettava työntekijälle tämän kanssa samaa tai samanarvoista työtä tekevien miesten ja naisten palkkojen keskiarvot, jos työntekijä tätä nimenomaisesti pyytää. Eli puhutaan keskiarvoista, ja sitten jos on pienempiä yrityksiä, niin siellä on syytä määritellä ja tulee määritellä tietty palkkahaitari, jonka puitteissa sitten liikutaan, ja jolloin varmistetaan myös se, että siellä ei sen yksittäisen työntekijän palkka paljastu. No mikä muuttuu? Tietysti haluan vielä korostaa, eli samasta ja samanarvoisesta työstä on maksettava sama palkka sukupuolesta riippumatta, ja työnantajan on määriteltävä palkkaus ja palkkakehitys objektiivisin sukupuolineutraalein kriteerein. Eli nyt kun mä puhuin äsken siitä, että voi olla eri palkka, niin se, että jos henkilön osaaminen ja pätevyys on eri tasolla verrattuna toiseen, niin on ihan luonnollista, että se, jolla on osaamista ja pätevyyttä samassa tehtävässä enemmän, niin palkkaus ei tietenkään ole sama. Ja sitten työn kuormittavuus on myös yksi tavallaan kriteeri, jolla sitä voidaan eriyttää. Eli jos mietitään jotain samaa työtehtävää, mutta toiselle työn kuormittavuus on isompi. Mä yritin miettiä, että mikä voisi olla esimerkki, mutta ehkä joku valmistava teollisuus tähän työn kuormittavuuteen. No sitten vastuun määrä. Tiedetään, että toisen tehtävää voi sisältää enemmän vastuuta. Se voi olla yksi tämmöinen kriteeri, eli silloin tämä palkka toisella on suurempi. Ja sitten työolosuhteet. Kriteerien tarkoitus on mahdollistaa työn vaativuuden vertailu ja ehkäistä palkkasyrjintää. Eli tavallaan tämä palkka-avoimuusdirektiivi haluaa ikään kuin tuoda tavallaan sen palkkausprosessin ja ne kriteerit ikään kuin päivänvaloon, eli ne on kaikilla tiedossa, että hei, tähän tiettyyn palkkakategoriaan kuuluu nämä kriteerit, ja kun ne täyttyy, niin sit voin ehkä pyytää sitä palkankorotusta.
No sitten, mitä on hyvä huomata siellä rekrytoinnissa, niin siellä tulee käyttää sukupuolineutraaleja tehtävänimikkeitä. Enää ei puhuta esimiehistä, vaan puhutaan esihenkilöistä nyt esimerkkinä. Ja työnantajan on ilmoitettava avoimen työpaikan palkka tai palkkahaitari siinä työpaikkailmoituksessa tai ennen sitä haastattelua. Ja sitten tärkeää huomata, että työnantaja ei saa kysyä työntekijän aikaisemmista palkoista. En halua. Eli mä tiedän, että tämä on varmaan aika monelle semmoinen, että siinä vaiheessa, kun ruvetaan sitä palkkaneuvottelua käymään sen uuden valitun työntekijän kanssa, niin aika helposti kysytään, että no mitä sä toivot ja minkälaista palkkaa sulle on aikaisemmista työtehtävistä maksettu, mutta se direktiivi kieltää sen, eli sitä aikaisempaa palkkaa ei saa mennä enää kysymään. No, työntekijöillä on oikeus saada tietoa omasta palkkatasostaan ja palkan määrittelyperusteista, eli tavallaan ne määrittelyperusteet täytyy ikään kuin siinä tavallaan palkkausprosessissa tuoda näkyväksi. Nyt mä olen miettinyt sitä, että mitä käytännön tasolla se voisi tarkoittaa, niin jotenkin niin itse ajattelen, että ne olisi kirjattu auki, eli meillä olisi tavallaan jonkunlainen semmoinen etukäteen laadittu suunnitelma, että tähän työtehtävään meillä on tällaiset kriteerit ja tämä on se palkkahaitari. Tietysti meillä aika pitkälle työehtosopimukset määrittelee ne palkkahaitarit ja palkkamääritelmät ja tietysti sen tehtävän ja myös tavallaan vaatimuksen. Eli samankaltaiset, samat tehtävät samalla koulutuksella ja samaan ikä- ja kokemustasoon kuuluvat, niin niissä ei hirveän suurta hajontaa sallita enää sitten jatkossa. Saa maksaa, jos on pystynyt perustelemaan sen. Eli tuolla tulee niitä tavallaan kriteereitä, että jos sä pystyt perustella sen esimerkiksi, että tämä henkilö on pätevämpi tai työtehtävä on vastuullisempi. Miten paljon sitä pitää aukaista, koska kyllähän se kuitenkin ensinnäkin hirveästi on, että sukupuolineutraalisti, kaikki neutraalisti, niin eihän enää kerätä edes dataa, että kuka on mies ja nainen. Ja sitten tässä pitää ruveta ryhmittelemään naiset ja miehet. Kyllä, joo. Tämä on kieltämättä juuri sitä. Mutta se, että työntekijällä on jatkossa oikeus saada tämä tieto. Eli meiltä täytyy löytyä jatkossa jonkunlainen laskelma siitä, että tämä työtehtävä, tämä tavallaan rooli meidän yrityksessä, niin me maksetaan keskimäärin tällaista palkkaa naisille, keskimäärin tällaista palkkaa miehille. Virpi kertoikin, että ProCountoriin on tulossa sitten syksyllä tavallaan tämä raportointimahdollisuus, että tällä hetkellä sitä vielä ei ole, mutta on tulossa, että me saataisiin sitten suoraan ProCountorista palkkaryhmittäin valmiina se raportti, ja sitä tietysti kovasti sitten odotellaan. Tarkoittaako se palkkaryhmittäin niin kuin sen yrityksen sisäistä ryhmittelyä vai jotain tekoa? Kyllä se tarkoittaa tavallaan sen yrityksen sisäistä ryhmittelyä, että siellä on niin kuin määritelty, että tämä työtehtävä palkkahaitari on tämä, että näissä raameissa liikutaan. Eli tiedot annetaan ryhmätasolla eikä yksittäisen työntekijän palkkaa saa paljastaa, ja tämähän pienemmässä päässä voi aiheuttaa aika paljon harmaita hiuksia, että miten tämä käytännössä nyt toteutetaan. Mutta mä sanoisin, että siellä mietitään se työtehtävä ja siihen tietty palkkahaitari, että se asettuu näiden tavallaan euromäärien väliin. Entäs sitten kun ajatellaan tällaisia asiantuntijayhteisöjä, niin monellakin on siellä niin sen 50 erityyppistä ammattinimikettä. No, miten se tämmöisessä tehdään se ilman, että paljastetaan liikaa?
Toivon mukaan nyt kun lainsäädäntö Suomessa jossain kohtaa saadaan valmiiksi, niin me saadaan tähänkin tarkennusta, mutta käytännössä tavallaan se, että mä en osaa sanoa, että mikä on se nyt oikea tapa, mutta käytännössä siellä täytyisi miettiä, että onko meillä joku ryhmittely olemassa, että on vaikka ylemmän tason asiantuntijat ja onko ne jotenkin kokemusvuosien perusteella laitettavissa sitten eri ryhmiin. Eli aina on hyvä pitää mielessä, että se yksittäisen työntekijän palkka ei saa sieltä paljastua. Et sitten käytetään riittävän laajaa haitaria. No tämä palkkaerojen raportointi koskee tosiaan vain näitä yli 100 henkeä työllistäviä yrityksiä ja heillä täytyy tehdä vuosittain sukupuolittain eritelty palkkaraportointi, jossa on tiedot keskipalkoista, mediaaneista ja näistä palkkaluokista. Ja jos palkkaero on yli 5%, eikä eroa pystytä objektiivisesti selittämään, työnantajan on suoritettava palkkakäytäntöjen auditointi ja tehtävä tarvittavat korjaustoimenpiteet. Mä tuossa Ilkan kanssa ennen kuin aloitettiin, niin juteltiin siitä, että jos mietitään, että on vaikka 3 tonnin palkka, niin se 5% on siitä se 150, niin aika pienet erot on tavallaan sallittuja, että jos menee yli 5% eikä meillä ole perustetta sille, niin silloin pitää tehdä korjaavat toimenpiteet. No sitten voimassa olevasta lainsäädännöstä. Meillä on tasa-arvolaki ja yhdenvertaisuuslaki olleet jo vuosia voimassa ja ne kieltää sukupuoleen, ikään, etniseen taustaan ja uskontoon perustuvan palkkasyrjinnän. Eli periaatteessa nyt se on jo olemassa meidän lainsäädännössä, että työnantajan velvollisuus on kohdella työntekijöitä yhdenvertaisesti ja syrjimättä. Ja syrjimättömyydellä tarkoitetaan sitä, että ketään ei aseteta eriarvoiseen asemaan sukupuolen, rodun, kansallisuuden tai muun syrjintäperusteen perusteella. Ja sitten tasapuolisen palkkauksen vaatimus perustuu erityisesti työsopimuslakiin, eli työnantajan on kohdeltava työntekijöitä tasapuolisesti. Tämä tulee ihan sieltä työsopimuslaista. Ja sitten tasa-arvolaki kieltää tämän sukupuoleen perustuvan palkkasyrjinnän. Ja työsopimuslaista tulee myös tämä, että työnantaja ei saa ilman hyväksyttävää syytä maksaa eri palkkaa työntekijöille, jotka ovat vertailukelpoisessa asemassa keskenään. No sitten tämä, että milloin nämä on sallittuja, nämä erot. Eli milloin palkkaerot voivat olla sallittuja. Että monesti, tai tulee ehkä äkkiä se ajatus, että no kaikille täytyy maksaa samaa palkka, samaa työtä tekevillä täytyy olla sama palkka, mutta jos ne palkkaerot on perusteltavissa, eli jos niille löytyy objektiivinen ja hyväksyttävä peruste, eli siellä on tämä työn vaativuus on yksi peruste, jolloin voidaan toiselle maksaa parempi palkka. Sitten osaaminen ja koulutus, sitten työkokemus. Eli vaikka on sama työtehtävä, mutta toisella on se 20 vuoden kokemus taustalla ja sitten meille tulee se juniori, niin se on ihan selvää, että ne ei ole samassa palkkakategoriassa. Ja sitten vastuun määrä. Et se on myös yksi kriteeri, jolla pystytään sitten huomioimaan nämä erot. Ja sitten työssä suoriutuminen. Eli tämä tulee tavallaan, että jos toinen tekee tehokkaammin, meinasin sanoa, että paremmin, mutta nämä on tavallaan tämmöisiä vähän ilmassa lilluvia asioita, että miten se sitten todistetaan, että toinen tekee paremmin, mutta että työstä suoriutuminen on yksi peruste, jolla tavallaan sitä ryhmän sisällä olevaa palkkaeroja voi tavallaan perustella.
No sitten yhteenvetona direktiivin tavoitteena on tämä palkkauksen läpinäkyvyys, eli palkkauksen kriteerit on selvillä. Eli tavallaan se työntekijä, meille työpaikkaa hakeva tekijä, niin on selvää, että mihin se meidän palkkaus perustuu, mitkä on ne palkkauksen perusteet siellä. Ja se täytyy olla jo siinä rekrytointivaiheessa, niin kuin tuossa sanoin. Ja sitten palkkojen läpinäkyvyys, objektiiviset ja sukupuolineutraalit palkkakriteerit. Eli siellä nyt jos me lähdetään sitä ryhmittelyä tekemään ja laitetaan jonkunlaiset kategoriat, niin mietitään siellä, että mitkä on ne kriteerit sille tietylle palkkatasolle, mitä me vaaditaan kriteerin osalta. Ja sitten tietojen saantioikeus, eli oikeus saada tietoa palkkatasoista ja sitten raportointivelvollisuus, joka koskee näitä yli 100 henkilön yrityksiä. Tämä on sikäli, eletään semmoisessa tilanteessa tosiaan, että nyt tämä EU-direktiivi tulee voimaan 7. kesäkuuta, mutta lainsäädäntö meillä on vielä valmisteluvaiheessa ja tuossa tuorein tieto on, että syksyllä mahdollisesti se tulee sitten eduskunnan käsittelyyn, mutta tavoite oli niin, että se olisi tämän vuoden puolella sitten voimassa. Mutta se, että me halutaan kulkea tätä matkaa asiakkaittemme rinnalla, eli autetaan mielellämme näissä kysymyksissä, eli kääntykää oman yhteyshenkilön puoleen ja mietitään sitten yhdessä, että miten tätä lähdetään toteuttamaan. Ja tuossa tietysti ProCountorista me saadaan sitten syksyllä jo raporttia siihen tueksi. No vielä taustaksi, jos asia kiinnostaa enemmän, niin tasa-arvolain 6. pykälä, siellä on säädetty työnantajan velvollisuudesta edistää sitä sukupuolten tasa-arvoa. Ja sitten yhdenvertaisuuslain 7. pykälässä säädetään työnantajan velvollisuudesta edistää yhdenvertaisuutta. Ja sitten oikeastaan tässä kohtaa vielä muistutus, että jos työnantaja, jolla on palveluksessa säännöllisesti vähintään tämä 30 henkilöä, niin tällaisten työnantajien täytyy tehdä tämä tasa-arvosuunnitelma, niin se on hyvä muistaa. Kiitos mun puolesta ja jos on jotain kysymyksiä, kysykää. En tiedä osaanko vastata, mutta selvitetään sitten. Oliko mitään tietoa, onko se mitään siirtymäaikaa, milloin täytyy olla kaikki valmiina, jos ajatellaan, että se tulee voimaan nyt kesäkuussa, mutta kuitenkin lainsäädäntö tulisi syksyllä? Ei. Tämä on se varmaan haaste, että meillä ei ole tavallaan, mutta kuten puhuttiin siitä, että nyt kun se on tavallaan jo pakottavaa lainsäädäntöä niin EU-tasolta, niin kyllä periaate on se, että jos joku kysyy, niin 7.6. alkaen niin meillä täytyisi pystytä sitten vastaamaan, mutta tietenkin se, että selvitellään sitten ja mietitään nyt miten vastataan, että autetaan siinä kyllä. Kiitos Maija.